Mut meinasin sanoa toukokuuta 10. heinäkuuta 2027. 19.30 loppui täällä uintiajat maa-uimalassa ja kilometri tuli rämmittyä tiukalle veti. Mutta nyt on vielä vettä korvasta, kohisee kivasti. Seppo Lehtuus osittelee muitakin liikkumaan kuin tilaisuutta. Täällä ennakon pääsee helpolla uhkilla. Täällä on uimavalvojat ja radat, mitkä voi tarvittaessa tarttua, jos rupeaa kovasti heikottaa. Mutta joku kramppi mennään iskee varpaisiin pohkeeseen ja kerran tuli erään uimari sormet kuin varpaiden väliin. Kaikki hyvin, loppu hyvin, mitä se menee. Ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa Tampereella 2025. Varmistetaan jatkossakin kunnon liikuntapaikat. Leuvavetotelineet joka kaupungin osaa, että ihmiset pystyy myös ulkona vetelemään leukoja aamusta iltaan silloin kun sopii hollille. Tämä on niin kuin liikaa kaljanjuottoloita ja muita turmeluksen paikkoja, että kunnon liikunta hakkaa kyllä turhat humalat. Selvinpäin on helpompi pysyä kävellen kuin pyörällä. Mutta verrappa joku ollut sisään, niin tuhot vaan sisäelimet. Eli kuntoilu elämäntavaksi muillekin. Seppo Lehto, terveisi, 61 ikä ja ensi vuonna kuntavaaleissa, aluevaaleissa vaaliehdokkaanne valkoisen, sinivalkoisen taivaan alla. Valkoinen White Lives Matter, valkoinen elämä merkitsee ei kiitos mustaa tulevaisuutta. Se on moro. Yhteydenotot yhteislistalle vapaussoturi@gmail.com.